hidas, älä. 8. Vasen eri. Miinus ahdas kirraa uran lopussa. Miinus ahdas kirraa uran lopussa. 7. Ja oikealle 5. Vasen hidas kirraa ryyniä. 2. Oikea nopea leikkaa vähän ryyniä. 4. Ja vasen nopea kirraa paljon ryyniä. 5. Oikea pitkä hidas kirraa kivi sisällä. Pitkä hidas kirraa kivi sisällä. 5. Ja vasen eri helppo. 9. Oikealle 4 ja vasen hidas risteys. Älä. 100. Ja oikein täys. 8. Vasen eri jouhee suppuun kivi. Ja vasen eri sisältä 5. Vasen pitkä eri tiukka kirraa. Ja oikein eri leikkaa urat. Ja oikealle soraa älä. Vasen eri ahdas. 7. Ja oikein täys. 200. Oikein eri miinus leikkaa.